Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Tämä oli hienoa jääkiekkoa jälleen kerran täpötäydelle kuopiolaisyleisölle ja sitä tarjosi Kalpa ja IFK ja annetaan IFK-valmentajalle Petri Matikaiselle ensin puheenvuoro. Ole hyvä, Petu. Joo, kaiken kaikkiaan erittäin kovatasoinen ja tiukka ottelu tänään. Erältä me pystyttiin olemaan Kalpan vauhdissa mukana. Siinä, missä meillä vielä on valtavasti parannettavaa pelikurin osalta, on tuo jäähykuri. Että niitä tulee valtava määrä kakkosia taas tänään. 7 tuli tänään, 9 on keskiarvo. Että kyllä meidän täytyy niistä päästä eroon. Ja tänään oli tähtitieteellisen kova ylivoima vastassa. 3 häkkiä ratkaisi tämän pelin. Meidän pelikuri ja maltti siinä hetkessä ei kestänyt. 5-5 peliin, niin aihioita voi olla siihen niin kuin osaltaan tyytyväinen. Tietenkin tappio on tappio ja siihen valmentaja ei koskaan ole tyytyväinen, että voittaminen on tämän jutun suola ja ydin ja sitä haetaan keinolla millä hyvänsä. Tänään oltiin siellä päin niin kuin taistelun kanssa, mutta ei oikeastaan tämän enempää. Parempaan pitää pystyä, parannettavaa on. Kevät koittaa, pisteitä tarvitaan. Kalpa varmisti nyt itselleen runkosarjan voiton ja varmaan sitten kohti kevättä mennään. Me yritetään pyristellä 6 joukkoa väkisin tässä. Onneksi olkoon Siekkiselle hyvästä duunista. Ja sitten Ari-Pekka Siekkinen, ole hyvä, kommentit ottelusta. Joo, alku oli Kalpan peliä tänään ja ensimmäinen erä ja sitä kautta saatiin ote kyllä ihan selkeästi meille, mutta pikkuhiljaa se rupesi kääntyä sitten 5-5 peli IFK:lle. Ja tänään täytyy sanoa kyllä, että meidän YV oli ihan loistoluokkaa, että se on tähän todettava, että niin kuin tuossa jo Petu Tuumas, IFK-valmentaja, että meillä oli tähtiluokka YV:tä, niin siihen täytyy kyllä olla itse tyytyväinen. Ja toki meidän AV-taistelu oli tänään ihan loistavaa, niin kuin joukkueen muukin taistelu, mutta pikkuhiljaa se meidän 5-5 peli jostain syystä sitten toiseen erään ja kolmanteen erään hiipui ja IFK sai kyllä siitä otteen ja sitä kautta ehkä loppuu vielä pieni paniikki meille. Mutta joukkue kun taistelee tälleen, niin se riittää meille ja ne 3 pistettä, mitä lähdettiin tänään hakemaan, niin ne oli ne kaikista tärkeimmät. Kiitoksia kommenteista. Kysymyksiä ei ole. Kiitoksia ja kuulemiin.